Okei, Bossen kymppikausi alkaa, juhlakausi. Kokoonpano, vanha sama. Tää hätää nyt kerennyt mitään uusia naamoja kaivamaan. Mutta jotain muuttuu. Teidän äänet. Tässä tulee uudet äänet. HP, sä puhut tästä lähtien niin kuin Kimi Räikkö. Se on ihan ok. Viivi, sun ääni on Kirsi Alm Siiren. Kuittia, hyvää iltaa. Kalle, sä puhut niinku Andy McCoy. Andy on just hyvä. Jarppi, mä haluan, että sä puhut niinku Niinistä. Jep, jep. Kiitos tästä kunnioista. Ja Veronika, sulla on mun ääni. No just. Ja sit Aku. Mä haluan, että sä puhut niinku Jorma Uotinen. Jorma Uotinen? Miksi mulla on Jorman ääni? Koska mä haluan. En mä halua olla Jorma. HP, ota sä Jorma. Mä voin olla Räikkönen. Silleen me ollaan. Kuka sä muka sitten olet? Varmaan kaikki olette samaa mieltä, että mun ei kannata vaihtaa ääntäni. Mitä? Toi on Tommi Korpelan ääni. Jaska, voitko sä olla Jorma? Palaveri on päättynyt. Nähdään syyskuussa, kun illat hämärtyy. Hetkinen. Ei ihan totta, hei. Onks sen sitten Jaska Korpela? Ei oo reilu, hei. Jaska. Jaska Fuulassa. Bossen juhlakausi. Perjantaisin 9. syyskuuta alkaen MTV-katsomossa ja MTV-kolmosella.